puolelle, 2000 alkupuolelle, kun väsyneen tietä pitkin taajamaan ulkopuolelle. Kruisan safkat messissä, ei minni syytä huoleen. On homma tikis ja fressit on valmis, vaikka huomen kuolee. Hyvän tereen kuku ajan tiedosta, kun seläpä kokkailen. Siis vaan huikat kokis paikan matkustajan. Maan ja kunnes löydän levähdyspaikan. Nukutan en syö kiinni, siis luki mun viestissä. Ylös liittymään noustaa, vähän mieleen syö toustaa. Miten huomen pääsee festareit ja skaapoja haustaa. Huippu fiilis, tipahtaa paras pakkasen puolelle. Pysähdysvallot jatsoni niin takaa puskuri nuole. Rulla ikkuna mitäs mies, missä rekisteröitä ties, missä pottelee. Eikö sua joku tässä sun kiesissä? Nyt ollaan liemessä, halusin lupata näihin penkkeihin. Setti hävis vuosi poppipi keikalle jenkkeihin. Mennä soisin niinku leimakin autossa. Tyhjennä iltaa keuhkoista, en ottanut vaarin neuvosta. Nyt kiltä käskyttä nousee ajo neuvosta. Tsekkataas kun kysy mitä päät, ei teille mitä. Tätä kerran joudun tuottamaan pettymyksen ikävää. En sano sitäkään, et toista veden pitävästä. Sit on silmiä alla, mut ette sitä nää. Sit se toinen pitää kysyä, et mitä sä siin oikein hymyilet. Sano, et sä näytät hassut, kun noin sun hännyt on niin lyhyet. Tiukas sarnas kysyä valtion varikosia. Heitä ne mitä jos siirretäs kiesi tohon tutu hallitia. Nyt sillä dapsuni al, lokeroi slurgerin rassaa. Ei saa jäämä majan kotis, koita burgerin saukkaa. Se kollaa kyllä, mut ei yläis kurrotta maa. Mun käypän aika peki taas sille liian matalalla. Perille päästi, mietin vieläkin, et jääski. Tulee kohta, et pääski, voimme löydettiin stanssit. Kaikki näkin ja käänsi, tulee tutkinta määnsi. Mut kun ihmelkaapa maata, vaikka pärkähäst pääski. Mennään tosi niinku leimakin autossa. Tyhjennän ilmaa keuhkoista. En ottanut vaarin neuvosta. Nyt kyttä ruoan kilpiä irti ajoneuvosta. Onneksi ne lähtisin tykkeen, tiesi just mitä nyt. Ne tunsin ohjelmoilla hakkavasi kiihtyneen sykkeen. Aamun voimaa kaipaa, reppus soittimen kaivaa. Matka keskusta, Sardinapolis. Luuressa läski itä sektorin räppi. Toi kahdolla neita aamu kuudet uskomattoman nätti. Niin kuin mun blunti on fätti. On tää track tosi tarina puolta. Kirkkopuistossa renkaat ja heiluttele keskaria. Fuck fashion, sano, fuck fashion. Mitä silti jää säästöön?
tsekkaat jo ehdimiin. Huomaat, että silloin yllä pelkää ajatonta denimiä. Ja jos sä kelaat jotain messagea, niin ne viittasitkin laulua, että let it be. Saattaa olla, että mulla joo jo hukas. Nolot sukat ja se misti eilinen olo tukas. Koskahan ne tajuu, että ronka on leki sama lippistä kuin 2016 promokuvas. Ystävänne ja myös toinen juontaja ja vieras ihminen. Tässä on hyvä ystäväni Steen. En oo enää. Mikäs? Ihan Seppo. Seppo Lampela. Kyllä. No, mitä äijä? Pitkästä aikaa. Me ollaan nähty. Tai ollaan me nähty, mutta oltu enemmänkin tekemisissä tästä jokunen vuosi sitten. Niin, no mitä se 17, 15, 16, 17, jotain sellaista. Onhan tässä nyt käynyt vähän kaiken näköistä. Niin. Onhan kaikenlaista, niin kuin jotkut saattaa muistaa, niin meillä on pitkä historia
en mene välttämättä siihen kaikkeen. Mutta jos palataan siihen, että miten me riitaannuimme. Ollaan tehty niinkin. No ei me olla. Mutta silloin kun olin kampanjapäällikkö, niin meidän tiet erosi. Mulle luvattiin taksikortti. Okei. Ja me ei päästy eduskuntaan. Ei päästy. Niin, mikä meidän kampanjassa meni pieleen? Eihän siinä mennyt kampanja niille, jotka asiasta ei tiedä. Siis mä hain eduskuntaan vuosia sitten. Ja mä olisin mistä tahansa muusta puolueesta päässyt. Eli se ei siinä mennyt vikaan. Me oltiin väärän puolueen listalla. Eli kommunistit? Suomen kommunistinen puolue. Mut mä olin sitoutumaton, mä sanon tämän. Eli mulla ei koskenut puoluekuri, siksi mä sen valitsin, mutta ei siis olisi vaatinut niin paljon niitä ääniä, mutta muutenhan me saatiin pirun hyvä saalis. Onko kommunistit päässyt ikinä eduskuntaan? Nyt en osaa, eihän niitä, siis nyt varsinkin ne on tosi marginaalinen ja mietitään sitten, että niin kuin koko vasemmistolaisuus tuntuu olevan vähän veke muodista, niin sitten semmoinen äärivasemmistolainen ajattelu, eihän ne hirveet suosiota siis nauti. Mutta joo, se oli siis se syy, että oltaisiin vaan hypätty reippaasti perussuomalaisiin, niin siinä se olisi levännyt. Oliko silloin jo 2005? Oliko se jo 2007, kun se oli vai? Ei ikään se 2007. Jotain tolla se oli. Minä vuonna, muistatko milloin oli? 2007, kun mulla tuli myös se levy silloin, tää Ajatusrikoksia. Kato, mähän tein se sillä, kun eihän siinä ehtinyt mitään muuta tehdä kuin kampanjoida. Mä menin koko talous ihan päin helvettiin, niin sit julkaisin sen kokoelmalevynkin, että sais rahaa. Onko näin? Onko mullakin tuli eka levy 2007. Niin tulikin. Ja olihan se silloin jo, niin kuin se vaalihomma oli kyllä jo taputettu. 2007 maaliskuun mun mielestä. Siis olisiko se ollut talvella sitten ne vaalit? Niin siis kevät-talvehan ne... Tai siis sitä duunia tehtiin se alkuvuosi. Jotenkin näin. Helvetti, pitääks nää muistaa? Joo. Eli jos olisit mennyt vasemmistoliittoon tai demareen? Joo, niin sit se olisi ollut sisällä. Mulla oli, että niitten niillä, kun siinähän on se suhdeluku, että kuinka paljon puolue saa ääni, niin yksittäisen henkilön täytyy saada vähemmän. Niin se olisi riittänyt. Eli... No se väärin muista, niin se pahin kilpailija siihen aikaan oli Paavo. Niin Arhimäki. Niin. No varmasti, joo, ministeriksi miehiä ja samoit kulmilta. Ja, niin kuin. Voisiko sanoa, että Paavo vei sun äänet? No, ehkä tai ehkä eikä sinällään nyt, että se nyt taas oli yhtä tuommoista, oliko kuka sinne eduskuntaan siis loppujen lopuksi kovaa menossa, vai oliko se vain semmoinen protesti, mitä haluttiin niin siinä iässä tehdä. Se on totta. Mutta joo, tosissaan, sehän oli hyvä. Ei siinä mikään mennyt pieleen muuta kuin, että me ei oikeastaan oltaisi voitu onnistua alun perinkään. Että se nyt oli se. Niin kun, muutenhan se on 1842 ääntä, oli kuitenkin 1842 ääntä. Onhan se helvetisti kommunisteille ääntä. On. Niin kun, ei varmaan kommunistit ole sen jälkeen niin paljon saanut ääniä. Ei kun eihän mä ole seurannut edes. Mä en seuraa enää politiikkaa. Itse asiassa ihan piruttani katsoin vaalit tossa nyt kun oli, että mitä käy, mutta niin. Kun sä katsot vähän niin eipä tarvitse taas seurata, se on niin kuin sinimusta hallitus, niin kuin siellä on nyt semmoista menoa, että köyhä kammottaa. No mites nyt käy, kun tulee uusi hallitus, jossa on persot ja kokoomus ja no, siis uskonlaiset ja ruotsalaiset, no. Mitä tapahtuu? Sosiaalipuolihan kapenee entisestään. Siis sehän muuta niin kuin lähtökohtaisesti, että siis just ne, mun mielestä se, minne pitäisi nyt laittaa fyrkkaa nuorten hyvinvointiin ja kaikkeen, että niin kuin, niin ne tulee menemään, sitten yksittäisjärjestöt nousee arvoonsa, niin kuin kaikki tämmöiset sininaulasäätiöt ja kriminaalihuollon tukisäätiöt sun muut, mutta toi, niiden duuni on nyt, ketä on äänestetty, niiden duunihan on purkaa sitä niin kuin sosiaaliturvaa, niin sitähän ne varmaan nyt tekee. Kuinkahan paljon persojen äänestäjistä on varakkaita henkilöitä, jotka ei saa tukia? Voi kun en tiedä, mutta siis niin kuin, enkä mä jotenkin
onhan mä aikoinaan niin ihmisen äänestyskäyttäytymistä niin kuin miettinyt paljonkin, niin onko se nyt aina niin hirveän loogista edes, miten ihmiset äänestää? Voihan sitä kuvitella, mutta mä muistan, kun me oltiin nuorempi, niin jengi kävi äänestää yksinkertaisesti parhaan näköistä muijaa. Niin kuin, että, että jokainen äänestää niin on, niin kuin, jokainen äänestää sieltä omasta näkökulmastaan ja omien painotustensa mukaan, niin sitä on aika vaikea siis miettiä, että niin kuin ihmiset olisi kaikki samanlaisia, että miten ne äänestää. Ja onko ne edes järkeviä? Mitä järkeä, jos mennä kirjoittaa kuin akuankka johonkin äänestyslippuun? Sehän on kyllä. Et sä kirjoitat se akuankka loppuun, kun se vituttaa vain yhtä ainoa ihmistä, se joka niitä ääniä laskee. Mä olin menossa, tai kävin äänestämässä, tai no, se meni perseelleen se homma joka tapauksessa. No, miten se on nyt mennyt? Mä tein sen testin, että kuka se äijä nyt on, ja sitten että okei, tollanen ukko. Joo. Ikinä kuullutkaan tästä kaverista. Sitten menin sinne koppiin äänestämään sitä ja löysin sen sieltä listalta ja sitten siinä luki, että se ammatti on pappi. Joo. Ei saatana, mä en mitään pappia kyllä äänestä. Sitten mun piti joku sieltä valkata sieltä. Siis ei mitään pappeja vastaan, mutta meillä eilen viimeksi kävi Jehovan todistajat ovella. Ai saatana. Ne on mukavia, mutta siellä taustalla on se käpälä, joka haluaa sinut. Miksi Jehovat käy sun oven takana? No, pitkästä aikaa kävi nyt. Mä yritin niitä vähän niin kuin käännyttää. Niin sä lähdit niin kuin counter-käännyttämään sitä vastakäännytystä. Niin, tai kumpi nyt tässä on oikeassa. Molemmat koki olevansa oikeassa, että me niin kuin käännytettiin toisiamme. Mutta joskus jaksaa jauhaa paskaa silloin, kun on hyvällä tuulella. Joo. Ja kun on huonolla tuulella, niin sitten ei kyllä lähde käännytystä. Ymmärrän. Okei. Eli taksikortin kohtalo oli... Ei tullut taksikorttia, kun ei päässyt jo sisään. Mutta sehän oli kuitenkin kyllä se... Että siis kyllähän siinä oli semmoinen, vaikkei siitä mitään käteen jäänyt. Mutta kyllä, kuitenkin saatiin ne... Saatiin sen ajan ääniä, että niin kuin tosissaan, jos olisi ihan oikeasti pelannut, että haluaisi eduskuntaa, niin kyllähän sinne olisi sitten jotenkin päässyt. Niin, ja kampanjapäällikköhän otti sitten vapauden, kun sulla oli kampanjatilaisuus Tavastialla. Mm. Niin kampanjapäällikkö otti vapauden myös itse mennä esiintymään, vaikka ei vielä ollut levyä olemassa, eikä oikein mitään muutakaan. Ja se oli mun ensimmäinen keikka itse asiassa Julma Henrinä. Joo, mutta olihan se silloin, mä itse asiassa muistelin, kun otit yhteyttä, että aletaanko jauhaa mikki päällä skeidaa, niin tuohan siinä muisteltu, että muistatko sen, kun soitit ekan kerran, sinä, minä, pyhimys, ketä siinä olisi, mutta kuitenkin, kun sä sen ekasen sun, minä rakastan sinua. Ei kyllä muista. Et sen tietää, miten autos kuunneltiin, mä oltiin, että jumalauta. Joo. Se oli niin vitun kova. Siitähän se sitten eskaloitu ja nyt tässä ollaan melkein 20 vuotta myöhemmin ja 10 levyä ja ties mitä. Mutta täytyy sanoa, että ilman Sten ykköstä ei välttämättä olisi Julma Henäjä. Niin, kun eihän kukaan ole saari. Että siis, että kaikki liittyy kaikkeen. Mä en tiedä, olisiko ilman Punaista Tiltä tullut edes Steen. En mä tiedä niin silleen, että monelle asialle saakin olla velkaa. Niinhän taide toimii. Jengi ideat kumpuu ja kimpoilee niin kuin biljardipallot ja sieltä syntyy uusia, niin sen täytyykin olla. Että siksi tommonen, tai siis totta kai tekijänoikeudet täytyy olla, mutta niin kuin, että ilman, että tekijänoikeuksia rikotaan, niin ei siellä tuuttakaan kovin helpolla synny. Että onhan jokainen varmaan on tietyllä tavalla velkaa jollekin jotenkin sitä, ei kukaan synny kuplassa. Mutta olihan siinäkin kova meininki, kun sun tuli se Al-Qaida Finland. Herran Jumala, kun sulla oli se kello, joka meni kohti nollaa ja Al-Qaida Finland. Jengi oli se, että mitä helvettiin täällä tapahtuu, saatana. Joo, se oli Oijon idea. Alun perin Oulun terveisiä Oijolle. Oijo on niitä mittareita laittanut raksuttamaan jo monta kertaa sen jälkeenkin.
Mittari on aina. Meillä tänäänkin oli muuten mittari tuossa podcastissa, että milloin se tulee ulos. Jossakin Instassa taisi olla. Älä. Vai se tekee sellaista. Joo. No, no mutta ihan jees. Ja asiaohjelma ei mikä on podcasti olla, vaan asiakeskustelu. Me ollaan, ja nyt kun siellä perusut miettivät näitä Ylen määrärahoja, niin mehän ollaan täällä asiaohjelmassa myös rahoitusta vailla. Ja ollaan poliittisia tuuliviirejä, että voidaan myös pikkasen... Lyötte lätään, niin kyllä mä tein kehutaan sitten niin. Ihan helvetistä. Kyllä. Mehän ollaan arjalaisia. Häh? Sä haluit kevyesti. Tarkennappa pikkasen. No ei. Mehän ollaan arjalaisia. Mä oon Lapista. Niin. Eli en pääse siihen porukkaan. Ehkä tää on nyt liian hapokas aihe. Mutta noin. Chatissa mielipide on, että kaikki isot puolueet on samaa. Samaa siis... paskaa, ja kyseltiin myös, että millä tavalla edellinen vassarihallitus auttoi esim. Nuorten syrjäytymistä ja tällaista. Niin skeptisiä ollaan asian suhteen. No mä oon myös kans, eli toi, että mähän olin siis 8 vuotta kunnallispolitiikassa, niin mun ei tarvii arvella, että politiikkaa niinku skeidaa, vaan mä tiedän sen. Että se, siellä menee siis tätä hyvä veli ja koko tommoset, että niinku, ihan se, että Suomessa ei ole korruptio, niin haistakaa nyt jo paska. Kyllä siellä. Se on vaan niin, se on niin rakenteisiin saatu tehtyä, että se niin kuin, siellä vaan lipsahtelee rahoista koko aika fyrkkaa, ja sitä menee tosi paljon. Että kunnallistasollakin ne summat oli niin, että hirvitti, ja nyt puhutaan vaan kunnasta. Niin, mä oon tossa samaa, jotenkin samaa mieltä. Että sille toi poliittinen vaikuttaminen jotenkin, se on sitä tuulimyllyjä vastaan tappelua jotenkin. Että mähän olin henkilö, jolla oli aito mielipide ja mä perustelinkin ne hyvin, mutta jos puoluekuri sanoo, että äänestetään jotenkin, niin se äänestetään, siinä ei kauniit puhet paljon auta. Mä olen myös vähän skeptinen sen. Kyllähän mun täytyy kuitenkin kaikkien alojen asiantuntijana tähän sanoa sen verran, että vasemmistohallituksen aikana oli muun muassa tämä koronahässäkkä. Joka vitun saatanan huilunsoittaja sai vittu 2 000 taikelta rahaa. Jep. Vittu ei saanut mitään rahaa aikaisemmin sillä huilunsoitolla. Ei huilunsoittajia mitään vastaan, mutta Julma Hiisi ei saanut vittu penniäkään rahaa. Eto saa. Niin mun mielestä on ihan turha vittu vikissä mitään, että ei ole rahaa tullut. Kaikki sai rahaa paitsi minä. Ja ehkä sen verran voisi vielä sanoa, että ei niitä vitun lainarahoja oltaisi mistään seinästä otettu, jos olisi ollut oikeistohallitus. Kaikki oltaisi pistetty säästökuurille ja satana kouluihin lukukausimaksuja, sossuukot kaivamaan jotakin pulloja ojasta. Pettuleipää puusta tekemään. Niin ja toi, no okei, mä nyt poliitikko herään, mutta esimerkiksi tuommoinenkin, että jos oli tämmöinen kommentti, että vasemmisto niin kuin hallituskausi, niin pitää kyllä muistaa, että hallituskausi on myös pirun lyhyt. Eli tavallaan, jos sä teet sen, niin siellä on se järjestelmä, mitä pitäisi alkaa jo itsessään muuttamaan, niin se on kuitenkin valtiotasolla helvetillinen prosessi. Mä en siis ota tässä mitään suurta poliittista kantaa, että vaikka mä olin siellä SKP-listolla, niin mä olin siksi, että ne nyt tavallaan huoli mut. Ei ollut, en tuntenut palavaa kommunismia sydämessäni. Että sekin oli enemmän tuommoinen sattuman kauppa. Tietenkin, siis toi on aina se vasemmistolaisuus, oikeistolaisuus, niin yrittäjät sanoo, että heitä rokotetaan liikaa ja vasemmistolaiset taas on sitä, mitä työläistä sovetaan, mutta sitähän se maailman sivu on ollut. Että onko se, että siis kyllähän toi, jos silleen halusi miettiä, että maailma olisi kupla ja miten itse tekisi, se voisi varmaan, sen täytyisi olla juuri sellainen, että yrittäjyys on kuitenkin mielekästä, mutta silti yhteiskunta tukee. Onhan se, ja itsenäin yrittäjänä, joka ei ole saanut sossusta penniäkään 20 vuoteen, on elättänyt
itsensä, vaikka vittu olisi varmaan jotakin saanut, mutta kun yrittäjät ei saa penniäkään, vaikka ne olisi saatana missä tilanteessa. Niin, haluaisin kuitenkin tehdä pesäeron jonkun helvetinmoisen pörssiyhtiön ja sitten pienyrittäjän välillä. Eihän niillä ole mitään yhteistä. Tai semmoisen omistajalla, jollakin osakeportfoliojätkällä, joka heittää tonne jonkun puoli biljoonaa johonkin osakkeisiin versus sitten joku kioskin pitäjä. Niin, tai joku yksityinen rakennusyrittäjä, remonttimies. Niin. Se ihan eri peli tietenkin on. Mutta ajaako kokoomus ees näiden pienyrittäjien asiaa? Ei mun mielestä aja, vaan se menee jossakin siinä niinku tuloluokkien mukaan sitten. Täytyy olla tietyn kokoinen firma, että susta välitetään. Ei ne ole sille yrittäjien sosiaaliturvalle tehnyt vittuakaan. Aivan. No, mutta mä oon tosi huono ottamaan tuohon kantaa, mitä kokoomus haluaa tehdä. Mulla ei ole mitään aavistusta, enkä mä välttämättä haluttaa tietää. No nyt se pitäisi asia saada kuntoon kyllä ehdottomasti sillä lailla. Ja voimme olla mukana siinä poliittisessa muutoksessa. Jos rahasta sovitaan. Mut joo, kyllä toi politiikka oli jännä, siis mielenkiintoinen tuttavuus, mutta mä en harrasta enää. Menee vaan yöunet. On ne kyllä niinku lahjakkaita. Siis täytyy olla, jos katselee jotain keskusteluohjelmaa A-studiota vaikka, että miten otetaan yhteen, niin kai siinä on Petteri Orpo. Sille vittuillaan aivan saatanasti. Ja sitä ei niinku, se menee niinku vesi hanheen selästä, että se on hetkessä niinku ihan ok. Niin eikö toi, mä oon jotain seurannut vähän sivusta, mutta toi amerikkalainen poliittinen kulttuuri, että nykyään on tärkeämpää luota muita kuin hankkia itselleen ääniä vähän sitten, se on rantautunut tänne, että tommoinen, pistetään paskaa vastustajan niskaan. Niin se on vähän niin kuin battle-räppiä tavallaan. Battle-räppissä sun täytyy kans, että sä voi niinku kilahtaa jalkaa. Siellä riehuun sun täytyy vaan niinku sanoa sun juttu ja poimia sieltä joku juttu ja vastata siihen. Ja sitten olla jotenkin silleen erillinen tunteistas. Niin, siis tämä niin, on vaan duunissa tavallaan, ei saa niin mennä. Mutta onhan toi muuttunut, kun mietitään vaikka, niin kun, että tuo poliittinen keskustelu itsessään, niin onhan se ihan erinäköistä kuin 30 vuotta sitten. Että sitten on tullut kans, että somet ja nämä on vaikuttanut maailmaan niin helvetin paljon, että kaikki tavallaan jotenkin, niin kuin kaikki on jotenkin somen lainalaisuuksia, niin kuin toikin tuommoinen nokittelu. Kyllä. Räpistä puheen ollen, Hilma, Henri ja ystävät, haluaisin soittaa räppiä tässä ohjelmassa, mutta koska tilanne on muuttunut semmoiseksi, että esimerkiksi sun musiikkia me ei voi soittaa täällä, koska niin pitäisi tehdä jotain teostovapaata biisiä sitten. Niin. Tässä on omistus on valunut suuryrityksille ja tämä lähetys blokkaantuu, jos me soitetaan Sten Ykkösen musiikki. No joo, mutta kaikkihan sitä nyt osaa sieltä YouTubesta kuunnella. Että joo. Että tavallaan nääkin, että niin kuin, mun mielestä jos meillä on asiakeskusteluohjelma, niin ja siis tää on ehkä hyvä sanoa nyt kaikille ääneen, että jos tää näyttää vähän alkukantaiselta ja kotikutoiselta, niin tää nimenomaan on sitä, että lähetys kehittyy sit sitä mukaan, kun me saadaan tässä, nyt on hieno nauhoitussofta ja nyt toi Henri hoiti helvetti mikrofoninkin meillä, niin nyt meillä on vermeet ja aletaan sitten laittamaan kuule vähän akustiikkalevyä ja valomainosta ja vittu. Hei, kanssa. Onko sulla se kyltti muuten? Ei helvetti, ei ole. Se tuo, pitää. Mä järjestän sen ensi kerraksi, siihen tulee se Julma Henri. Justo. No mitä sun sitten? Julma Henri. Ystävä. Sinun mainoksesi voisi näkyä tässä. Niin mitä olit sanonut? Niin no miten sun? Me ollaan mun politiikkahommia ja tällaisia. Miten se sun elämä, kun sä sanoit noita levyjä sun muita, niin ja sullahan tuo mörssikin on. Pitäisikö meidän soittaa yksi biisi tässä välissä ja hörpätä vähän urheilujuomia, koska nykyään olemme terveitä ihmisiä. Ja jatketaan sitten jutusta. Sehän passaa. Miten minä? Minkäs sä laitat?
se on niin kuin tyhjä rinki. Käykää tsekkaamassa. Kerrataan vasta kertaalle, että mistä se kaikki sinä alkuun saa. Vai kuinka valita rauha tulee pihalle. Rokevat yksityis pohjata maailman kauneista lauluista. Tarvitsen on jotain, josta tekisikö jotakin eri lailla heti paikalla. Eläisin kokonaan ihan eri maailmassa. Rikki pysyt pienä, nää vai kuka lähtis mukaan. Mulla on liikaa puolet, friendly, fuck the rap. Juuraan tämänkin mukaan, vaikka kysyn. Mutta pitää kiitos vuoris puolel käsitellen. Kyllä näin jutut jutteista, mun kuoli tuotteellista. On tuotettu sitä, mitä tuotanto tuotti. Ne puolta muotti. Ei moiteta huomista, lähän tavalla me luovuta huomista. Ei se kokemus ollut niin kote rahtia. En ottanut sitä siis tosissaan, niin on tosissaan. Kun sanon, etten ole ikinä tosissaan. Niin mihin pitkussa kelasit niille menee, vaikka sanoit, että älä mene silemme. Meikä vahat peli, ei niin kota tullut kuulille. Ja mä tein itse tällaisessa pisteessä. Mä aina olin juuri tätä stiitillistä valistaa. Ja poika muista aina, et nimi digga artista. Kannattele maailmassa selällään. Ylpeys käskee jatkaa. Kannattele maailmassa selällään, ei se koskaan kestä, jossain vaiheessa sun palas vertaa. Maailman pienen pojan silmi, itse tunto rikki, on pelkkä iso vitsi, kiittämätön nilkki, vittu iso riski, sopeutunut silti, vaikea päästä irti, halu muuten viitti. Tulla savun keskellä pitelemäs sormin korvis. Nuhka paikka, turva paikka, toisenlaises normis. Puolikkaista lupauksista puolet usko varmaa. Meidän kupla ei oo kukaan puhkomassa. Kutta usko karma, ei ainakaan ne haamu. Jotain sua ota vastaan silloin kun sä kaadut. Tuppa röyti sammuneen se huoltaja. Vitut siitä vaikka aikuisena vuodetta. Arvet varmaan huomata, palaan arkeen huomenna. Arvo maailman kallella huomioimat omia tarpeita. Lupaa etten satuta ja lupaa etten satuta. Vaikea päästä irti koska haluaa. Kannattele maailmassa selällään. Ylpeys käskee jatkaa. Se oli tuo tyhjä rinki, toi on aika saakelin kova. Uudetko pumppu. Joo, ja onhan tässä saanut kuitenkin, kun saanut vanhentua, niin kyllähän toi räppi vaan kehittyy. Ja niin kuin kyllähän se yleisesti, kun mietitään, muistatko, kun se oli sitä aikaa, kun aloiteltiin silloin back in the day, niin sehän oli sitä, että sä olet pirun kova jätkä, jos sä pystyisit räppäämään säkeistön putkeen. Niin. Nauhoitat sä pätkissä vai kokonaan? Niin kuin, niin tota, että tavallaan siitä semmoisesta kotikutoisuudesta, että silloin jos sä oot kirjoittanut joku säkeistö, niin sä voit sanoa itse räppäriksi. Nykyään se kuitenkin on vähän enemmän. Niin. Ja onhan noita kaikenlaista nykyään.
Ja mä diggaan sen demokraattisuudesta edelleen, että vaikka mä oon eläkkeellä, niin siis mä diggaan räkin demokraattisuudesta, kun sitä voi lähestulkoon kuka tahansa, ellei sä ole mykkä, niin sä pystyt sen niin, jo jotenkin. Niin, niin. Että mä pidän siitä, että siinä on matala kynnys ja siinä niinku etenemismahdollisuudet on isot ja kuitenkin sä et tarvii mitään. Kynä niin ja loppujen lopuksi se kantaa se asia, että jos sä oot hyvä, niin kyllä sut löydetään. Aivan, tätä myös tarkoitan. Ja jos sä oot vaan niin, niin kuin nyt on esimerkiksi Jenkeissä, Nykissä on semmoinen muijaräppäri kuin Scarlett. Joo. Mä törmäsin siihen varmaan kuukausi sitten tai jotakin. Huomasin, että ei saakeli tässä on niinku jännä, että se ylistää niinku perinteistä synkkää New Yorkin boom bap tyylistä rytmiä. Sitten siinä on vähän niinku drilli, bassot lyöty siihen. Joo. Niin ne ujeltaa ne bassot siellä ja sit siinä on se synkkä semmonen. En ole New Yorkissa käynyt, mutta sellainen asenne myös, että miksi mä sanoisin hyvää huomenta, että vittu mä oon New Yorkista. Hmm. Se muija sinä räppää ja vittuilee kaikille. Ja se on niin kuin tietyllä tavalla nostalgista, mutta samalla uutta, koska nyt on ollut niin paljon kaiken maailman muuta tässä välissä. Hmm. Joo, niin huomasit, kuinka se on ihan niin kuin nousu kiitossa ja nyt sitten tsekkasin sitä, niin se on kaikki isoimmat räppärit on sitä niin kuin tukemassa ja nostamassa sieltä. Joo. Niin, ei hänen tarvinnutko tehdä se video ja se biisi ja laittaa se, niin se niin kuin siitä levisko kulovalkeen. No jos sä olet hyvä, niin kyllä se huomataan. Niin. Näin se on. Ja sitten muutenkin se miettii tälleen nostalgia, niin niitä räppigenrejäkin on jo vähän enemmän kuin silloin oli Fintelligence ja Avain ja sitten me tyyliin, että siinä. Niin ja taidekahvilaukkelit oli. No, mutta se oli vielä ihan eri tavalla, että Pyhimyshän tavallaan alkoi tekemään vähän semmoista, niin kuin, että Asan, se Leijonaametsästä levyhalli jengi oli ihan pähkinä. Ja sitten niinku. Mutta siis tuommoinen niinku runopoika-osasto, niin sehän on saanut ihan erilaista jalansijaa, mikä on ihan helvetin hyvä. Tai silleen, että just se, että ei sun tarvitse olla getosta tai kovista oloista saada jos räpätä, vaan sitä voi tehdä jokainen omista lähtökohdistaan. Niin. Tietyllä lailla sen kuitenkin on sääli myös, että aina kun marginaalista valtavirtaa nousee joku juttu, niin monesti siitä jää vaan se muoto ja se sisältö jää pois. Sitten se ei enää liitykään millään lailla siihen, mihin se alun perin oli. Niin siis kaikki liittyväinen. Muut. Sehän nyt on itsestään selvää, mutta sitten. Joo, mutta sitten mä oon saanut olla nuorempana semmoinen skenepoliisi, että ei vittu, mä en jaksa enää. Että niinku, mun mielestä se, että joku ihminen tekee luovaa hommaa, joka ei vahingoita ketään, niin se on vain hyvä asia. Se on kaikille hyvä sille tekijälle ja sitten ehkä niille, jotka diggaakin siitä. Niin. Mun mielestä se on ihan sama, kunhan tekee. Eikä sitä voi oikein estääkään. Tässä on 4 peruspilaria. Ruoka, suoja, suvun jatkaminen ja sitten taide. Niin. Ne on oltava ne 4. Ei niitä yhtään ei voi ottaa pois. Kyllä. Milloin sä oot viimeksi julkaissut levy? Itse asiassa taisi olla joulukuussa. Tuliko hyvä? Tuli ihan vitun. Mitä sä käsittelet? Siis kun mä ihan makuunut, mä en oo kuunut mitään musaa, niin kuin räppi enkä mitään. Mä oon tosi hiljaista elämää. Mitä sä oot tehnyt nyt sitten? Kirjoittanut. Niin sä kirjoitit niitä kirjoja. Mä luin sen toisen ainakin. Siis sen Valtias. Joo. Se oli ihan hyvä. No hyvä, mutta siis se oli vähän puoleen väliin. Miksi oli hyvä puoleen väliin? No mä en tiedä, mitä sulla tapahtui puolessa välissä. Tapahtuiko jotakin? Ei.
Siis se idea, miksi mä kirjoitin sen, siis eihän mulla ollut mitään kustannussopimusta. Niin. Mä vaan haluan kirjoittaa, mä katsoin, että onnistuu. Sitten se onnistui. Sitten se julkaistiin. Et eihän se ole paljon olisi mennyt kaupaksi, mutta siis se, että se oli hienoa huomata, että pystyy siihen. Niin, sit se nyt ja Jäkki on tehnyt niitä elämänkertakirjoja. Joo. Siis näitä Miika Mehmetin muistelmat, että nyt oli seksikkään suklaa ja niitä on tuossa tuloillaan koko aika tasaisen, että mä tykkään siitä. Se on tosi siisti. Niin kuin, siisti kuunnella mielenkiintoisten ihmisten tarinoita ja tehdä niistä niin kuin, ja löytää sieltä. Sitten sieltä pitää tavallaan, vaikka elämässä on juonta, niin pitää sieltä jotkut painotukset lukijalle kaivaa, että millä sitä kirjaa myydään, ettei se ole vaan niin kuin, että tämä on jonkun päiväkirja vaan. Et sieltä, niin kuin, mun mielestä se on äärimmäisen mielenkiintoista ja hienoa duuni. Mä tykkään tehdä sitä. Onko sulla joku perussapluna siihen, että sä niin kuin painat sen kronologiseen järjestykseen vai miten sä järjestät? Ei, se tulee mun mielestä aina, se on tapauskohtaista, koska en mä samaa kirjaa halua kirjoittaa niin montaa kertaa. Et siis se on tosi tapauskohtaista ja sit mä oon tehnyt sitten kuitenkin, että nytkin mä työskentelen tuon True Crimein kanssa, niin siinähän on omat juttunsa, että kun tyyppi, joka kertoo, ei ole mikään formulakuski, vaan sitten ne on, että siinä on juridisen vastuu ja kaiken muunlaiset vastuut tavallaan. Niin siinähän joutuu, mäkin nyt tällä hetkellä teen niin, että mulle kerrotaan joku story, niin mähän niin kuin otan sen tarinan ytimeen ja mä kusetan kaiken muun tapaamista. Paikka, aika, henkilöt, kaikki pannaan uusiksi, niin kuin, ettei kirja ei saa vahingoittaa myöskään ketään. Niin. Paitsi tietty tuo Raamattu tuntuu tekevän. Niin. Oikein joskus mietin. Telkkarista tuli jotakin tämmöseen, olisiko se ollut joku saatana trauma tai joku tällainen ohjelma? Vai liittyykö se edes siihen? No joka tapauksessa jotakin henkirikoshommia ja tämmöisiä. Että miltä tuntuisi, jos olisi itse vaikka sen uhrin läheinen, niin kuunnella telkkarista sitä juttua. Joo, ymmärrän. Niin mä olisin varmaan aivan paskana. Ja yrittäisin estää sen niinku asian puimisen jopa. Joo, siis on. Tää on monella tavalla vaikea, mutta sit kyllä mulla on itselläni tietynlainen moraalinen kompassi, että niin kuin esimerkiksi nyt julkaistuista toi Mehmet, niin sehän tekee siellä väkivallan vastaista työtä siellä Agredissa. Niin. Niin tavallaan just se, että mä tykkään kertoa muutoksesta ja se, että sillä kirjalla on paikkansa. En mä sellaista kirjaa halua kirjoittaa, missä niinku vaan pahoinpidellään, varastetaan, tehdään kaikkea niin paskaa ja sitten ollaankin vaan, että ei ole mitään syytä kertoa se. Se kerrotaan jonkun asian syystä. Kyllä. Niin on mun semmoinen, että en mä halua kenenkään, että jos jotain ihmistä sattuu tai niin kuin sillä tienata fyrkkaa, sillä mä en halua tehdä. Niin olisi varmasti eri silloin, jos asian osalliset on siinä niin kuin jotenkin mukana, mutta tuossa mun esimerkiksi vaan silleen, että jos niin kuin ei edes ole. Että sitten tehdään tavallaan viidettä. Niin, siis toi, että mä haluan ainakin uskoa, että mun kirjoilla on syvempi tarkoitus, vaan se, että kotirouvat saa lueskella nyt vähän pahojen poikien juttuja. Että siinä täytyy olla aina jonkinnäköinen just se tarkoitus. Ja kyllä niitä löytyykin, että sitten tavallaan kyllähän sitten ne silleen kun rikollista maailmaa kaikki tietää tässäkin huoneessa olevat jonkin verran, niin kyllä se pystyy kuitenkin. Jos sitä vähän sitä glamouria alkaa raaputtelee pois, niin kyllä siellä on niinku ihan sellaista, että mitkä joku junnut pitäisikin lukea, että mitä se oikeasti saatana on. Että sehän on ikävä ilmiö, tosin näitä käy, kun joku tyyppi lähtee tuommoisiin rosvo- tai väkivaltahommiin ja se kuvittelee, että se on jotenkin, että se ei tiedä mitä se on. Siellä voi tulla polla, mennä kuuppa vähän sekaisin, jos menee syvään päätyy katselemaan sitä menoa. Joka on siis ihan oikeasti sellaista, että on parempi tietää, minne on menossa. Joo. Ja etäin siis tämä True Crime, vaikka mä kirjoitan sitä, nyt sanon tänne tämän, että en mä siis ole erikoistumassa miskään True Crime. Niin. Mutta nyt on vaan tullut tarjouksia ja niinku sattumakauppa, että tossahan pari näitä True Crime tai kirjailijoitahan on ihan menehtynytkin. Sipilä ja sitten sanoisin nyt tämä toinen, joka tuossa. Mutta siis pointtina, että niin kuin, et
mä kirjoitan sitä, mutta ei se tarkoita, että mä niin vaan valitsisin niitä. Kyllä. On vaan pari putkea. Ja suoraan sanoen, siitä kun pari vuotta leipoo vähän tuommoista true crimea putkeen, niin kyllä ne muutkin asiat alkaa kummasti kiinnostamaan. Että ei se enää ole niin siistiä, kun se väli oikeasti joutuu kuulemaan niin kuin siis tosi raskaita asioita. Ja sitten kun sä kirjoitat niitä, se on luuppaamaan ja visualisoimaan sitä, miltä se näytti ja miltä siellä tuoksui ja mikä fiilis siinä oli. Ja jos sä kirjoitat jotain epämiellyttävää, niin se on pirullinen päivä tehdä sitä duunia. Et siis mä diggaan ihan sikana kirjoittamisen, mutta se on vähän, ettei siitä oikein kerrottavaa ole. Että jos on kysyä, että miten menee, että mä oon kirjoittanut, mutta mitä sä kerrot siitä, vaikka se on pirun kivaa. Niin. Montas kirjaa sä oot nyt tehnyt? Mulla on nyt, kaupassa on 3. Mulla on myös seksikkään suklaan muistelmat on siellä. Ja sitten Hulu Club, niin ei taida enää oikein olla. Ai niin, sekin oli, joo. Et siis ei sitä myydä missään, ja sehän on varastettu kirjastoistakin. Onko siinä 2 kappaletta kierros? Niitä, okay. Niitä oli 10 silloin aiemmin. Ihmiset ei halua palauttaa niitä, niin en tiedä, ehkä se saakin olla vähän tommonen. Että ne, joilla se kirja on, niin niillä on nyt. Mites kirjan teko eroaa albumiteosta? No, sanotaan näin, että jos mietitään, että albumilla on monta riviä tekstiä, niin kirjassa sitä on vaan niin kuin vähän vitusti enää. Kumpi on hankalampaa? No, joo, hyvä kyllä. Ei, mä en ehkä toi, niin kuin, että kumpi on, tiedätkö, kumpi on hankalampaa, nyrkkely vai pitsin nypläminen. Siis silleen, mutta kyllähän kirjaa siis menee enemmän aikaa. Et jos sä tiedät levyntekoprosessi, että paljon niitä raakoja tunteja menee siihen. Aikaahan voi kulua muistakin syistä, mutta siis raakoja työtunteja, niin se on iso töinen. Ja plus sitten jotenkin riippuu tietysti kirjasta, että mullahan niin kuin NS-tietokirjan allehan noi menee. Mm. Niin musiikissa on lupa, niin kuin, jos puhutaan just näistä muistelmista, niin kyllähän mun pitää aika kusisukas olla, ettei sinne niin kuin pääse lipsahtamaan mitään semmoista asiavirhettä. Että kuten sanottu, niin true crimeissa mä joudun valehtelemaan ihan vaan ihmisten suojelemiseksi. Joo. Mutta ei väärällä tavalla. Että se täytyy kuitenkin pitää paikkansa. Niin siinähän on totta kai tuo omat romaneissa sitten. Mutta sanon sen vaan ääneen, että siksi mä oon räpistä velkaa. Että mä en tajunnutkaan itse, että sitä kun parikymmentä vuotta kirjoittelee räppiä, niin se näkyy tekstissä, kun sä kirjoitat. Okei. Se on tosi napakkaa se teksti. Kun sä oot miettinyt aina räppääminen, tiedätkö, sä oot turhat jutut vekeet, että se mahtuu. Niin. Sitten tulee tosi täyttä sitten, niin kuin napakkaa hyvää tekstiä. Joo. En mä tajua sitä, mutta nyt sitten kun mä aloin kirjoittaa, niin mä tajusin, että mähän kirjoitan tyyliin edelleen kuitenkin vähän niin kuin räppi ilman riimejä. Ja tätähän mä skidista asti halusinkin, että niin kuin alkaa kirjoittamaan, mutta ei joskus 2 femmana, niin tajus olevansa liian nuori siihen. Se ei ole niin nuoren miehen hommaa, niin kuin räppi ei ole vanhan miehen hommaa. Niin, mä en sitä tiedä kyllä. Ei, tuo vaan mun sääntö. Jos joku haluaa nuorena kirjoittaa, niin by all means, en mä sitä tarkoita, mutta mulle se menee. Mun mielestä kaikki tollaset tekstihommat, kirjailu, käsikirjoittaminen, niin mitä enemmän sulla on kokemusta ja tietoa, niin sen hienompia, varsinkin jos fiktiosta puhutaan. Joo. Tai no miksei ihan realismistakin, niin sä pystyt tuomaan sinne, kun sulla on eri elämänvaiheita, niin hahmoilla voi olla erilaisia niin kuin juttuja menossa ja tulossa. Ja niin. Käsikirjoittajia mä kyllä ihailen. Niin kuin se on ehkä semmoinen, mä en itse osaisi sitä. Sen takia mä oon niin kuin jotenkin käsikirjoittaja tuon neroja. Joo, se on jäänyt, itseltä vielä kokematta. Mä toivon oikeasti, että mä saisin joskus, pääsisi johonkin käsikirjoitusjengiin niin kuin kokeilemaan. Niin. Ja mietin vaikka jotain Netflixiä. Kyllä siinä täytyy olla aivot aika niin kuin tulessa, kun siellä on muutama juonikuvio siellä Netflixin palvelimella. Miten sä keksit tuoreen sarjan? Kun niitä tulee oikeasti nykyään ihan eri tavalla, kun mä olin skidi. Niin TV:ssä oli 2 kanavaa. Se niin kuin ihan oikeesti. 1 ja 2. Ja kuulemma nykyään on semmoisia käsikirjoitus
tietokoneohjelmia, että ne niin järjestää. Varmasti. Tarvii jollain postitlapulla kuljetella, mutta varmaan joskus on tarvinnut jollain postitlapulla. Mulla on keittiössä postitlaput seinässä. Mä lähtin siihen aina, niin kuin kirjan otsikoita. Joo. No otsikko, niin se muistaa samaa. Ai niin, toi otsikko, tosta pitää tehdä. Kyllä. Sitten niitä katsot, kun ne on siinä kirjassa, ei kun siis seinällä, niin sä voit vaihtaa niiden paikkaa tälleen ja katsoa, miten se on niin kuin kätevä tapa. Kyllä. Sitten näkee heti tosi nopeasti, että miten se homma on meneillään. Hei muuten kuuntelijat, tässä live-lähetyksessä, joka tulee nyt tuolta YouTubesta ulos, on äänen laatu päin vittua. Mutta sitten kun tämä tulee Spotifyin ja kaikkiin muihin, niin meillä on siinä kunnon äänenlaatu. Ja katsotaan, jos me liitetään se kanssa tähän videoklippiin, se ääniraita. Aivan. Mutta vielä tuosta käsikirjoitushommasta, niin mä en tiedä, onko sä, jos sä oot ollut jossakin kirjatoukkana, niin onko sä edes huomannut, että tehtiin elokuva Punaisiin päin? Siis kuulin jotain, mutta se on jotenkin mennyt ihan. Joo. Se Mika Ahlforsen ohjas ja käsikirjoitti. Tuliko hyvä? Tuli ihan saatana hyvä. Missä näkyy? No sehän on netissä. Sä aloit vaan Googleen Punaisiin päin, niin siellä on kaikki piraattiukkelit sitä jakamassa. Okei. Okay. Mutta Vimeossa on virallinen ostolinkki. Se on aika helvetin hyvä. Mä ajattelin, että se käy niinku salatuissa elämissä, että me vittu tuijotellaan tyhjyyteen ja se postetaan siinä. Ja mä kuolen häpeää, mutta joku onnen kantamoinen kävi. Hei, miten sä tollaseen päädyit? Jaa, se on varmaan mun siskon miehen työkaverin kautta. Okei. Mutta joo, se oli hyvä projekti. No ylpeästi leppasta se kyllä onnistui. Pienellä tiimillä, ja täytyy Mika Ahlforsille kyllä antaa kaikki kunnia tästä työstä, minkä hoisi. No munhan pitää katsoa se heti. Joo. Loistavaa, onne. Hei, kuulin mä tosta, mutta siis onnittelut, siistii. Joo. Ehdottiin Eholla siellä, mikä se satanan kaala on se? Mikä? Se kaala, se, joka jakaa niitä palkintoja näissä leffoissa. Ja Venlatko. Olisiko se Jussi vai? No Jussi, no jotain näin joo. No siellä me oltiin puku päällä. Älä. Ilekin oli siellä. Tuliko pysty? Ei, mutta vähän lainattiin muiden pystejä. Hyvä. Joo. Sinun mainoksesi tässä. Ota yhteyttä Mikeen. morsi@morsi.com. Joo, kyllähän tossa nyt siis mä en oo elokuvaa vielä, tai se on jossain sivurooleissa. Mä aina silloin 2000-luvulla musta haluttiin joku stevari tai joku aina johon. Niitähän mä tein. Olihan mä siinä Kasperin videossakin stevarina. Ja Paavo Arhimäki on niin, vanha kilpakumppani. Kyllä. Joka on nyt muuten, onko se kaupunginjohtaja? On vai? Vai pormestari vai mikä se on? En mä seurannut. Vai vara? Mun yleissivistys on niin, tai tommonen päivän sivistys. Kato, kun eihän mulla ole älypuhelinta eikä somea, niin mä oon jo sitä kautta by definition tosin. Niin mistä sä saat sun uutiset? Mitä? Uutiset? Onhan mulla nyt netti. Mistä sä kuulet jos jotain tapahtuu? Netistä? Niin. Millä sivulla sä käyt? En mä tiedä, kun kyllähän mä nyt kuulen yleisesti. Ja siis eihän mä ikinä ole nyt tai tolleen noin uutisia niin kuin kuluttanutkaan. Mä en tee tietoisen, oliko se vuonna 2012, kun se oli. Nyt mä en enää katso uutisia, ne vaan häiritsee. Sähän olit itsekin telkkarissa. Niin oli, mulla oli se oma TV-ohjelma, tai siis se Lotta Backlundin kanssa oli se TV-ohjelma, se B-studio. Niin sitä niin. Me tehtiin jaksot, mutta 100 jaksoa, mitä me tehtiin. Ai mitä tuli 100 jaksoa? Joo, siis sehän tuli 5 päivää viikossa, kato arki-illat uutistoimituksen. Vähän niin kuin loppukevennys, mutta ei sinne päinkään. Siinä oli semmoinen vähän niin kuin makasiiniohjelma, mihin me tehtiin aina niin kuin päivän polttavasta aiheesta joku pieni pätkä, vähän kevyempi. Minä vuonna tämä oli? 2008. Okei. Niin se oli niiden vaalihommien jälkeen? Oli. Tämä oli niin kuin sit seuraavana vuonna. Niin se oli kokemus sekin. Eli tavallaan TV tähän mä oon tolleen tehnyt, mutta sekään ei ollut mun juttu.
mutta mä saan kokeilla sitä. Kenen sitä listoille sä lähtisit nyt sitoutumattomana, jos olisi pakko lähteä? No, jos mä oon sitoutumaton, niin eihän sillä ole käytännössä mitään väliä. Mutta kenen? Mutta jos mä olisin härski ja katsoisin, että nythän se on kokoomus tietenkin, kato, sieltä pääsee helpoimmin sisään, kun se on nyt paras suhdeluku. Niin jos olisi pakko ja menisin sinne vaan täysin omatunnottomana, niin kokoomuksen riveihin vaan. Mutta eikä siellä saisi mitään aikaa, jos niinku... Ei, kun sehän siinä onkin, se puoluekuri on pirullinen, niin. Että niinku... Mä ymmärrän, että asiat tapahtuu hitaasti, koska herra Hitler opetti meille monta asiaa ja yksi on se, että ei liian nopeita muutoksia poliittisella kentällä, niin ne voi olla myös vaarallisia asioita. Niin, silleen, että asiat muuttuu hitaasti, mutta se on tavallaan hyvä, mutta onhan se turhauttavaakin. Ja sitten tavallaan, sitten, että mihin suuntaan ne muuttuu, muuttuuko ne toivottuun suuntaan vai ei. Mutta se on hidasta ja sellaista, että se on niin eri peli kuin jossain kantakapakan nurkassa oluen kanssa jauhaa, että keksittiinkö me sulle näin kampanjapäällikkönä muistelen, keksittiinkö me siihen jotakin semmoisia kampanjan kärki? Olihan meillä muistossa, kun siis käytiin ne helvetti niitä lentolehtisiä, me tukotettiin metrot, ne oli mitä täynnä. Mitä niissä luki niissä lehtisiä? No siinähän oli nää, että siis mun niinku teesit, eli ei Natolle, ja sitten siinä oli nämä kaikki just nimenomaan, että niin kuin vasemmistolaisia teesejähän ne oli, että pistettiin nimenomaan nuorisoa ja siis tämä niin köyhyyden torjunta, niitähän kaikkea siinä oli. Niin. Mutta niitähän oli metrot niin helvetin täynnä, kun me työnnettiin, niin, jo, niin kuin junnuna bombas metrovaunuihin, niin nyt tukotti niitä flyereja. Niitähän oli monta porukkaa, jotka niitä heitteli. Niitähän oli kyllä aivan helvetisti niitä. Jos oltais sut laitettu sinne vasemmistoon, niin mä olisin saanut taksikortin. Ties miten mun olisi käynyt sitten siinä hommassa. Sä olisit mennyt vasemmiston ukkelina sinne möykkäämään. Niin, olisiko musta sit siellä ollut mihinkään? Sekin pitää niinku... Olis mul siis ollut varmaan ainakin intoa ja paloa, mut siis tosissaan yksi jätkä kommarien listolta ois me, tai silleen sillä sisällä niinku tolleen on, koska sit, no, se puoluekuri on aina kaikissa muissa sit, se on niin. Se ongelma. Eli sitten se on ihan sama ketä sä äänestät puolueesta, kun se puoluekuri kuitenkin sitoo. Se on vaan kivan oloinen persona, et se on niinku... Kuitenkin siellä on puoluekokouksessa päätetään, mitä tehdään ja mitä äänestetään, niin, niin tavallaan sitä on vähän vaikea muuttaa sisältä päin sitä systeemiä. Et kyllä sä muutut ennemmin kuin se systeemi. Niin. Et jotenkin jäänyt, mutta enpä tosissaan ajatellut esimerkiksi asioita niin pitkään aikaa. Et, se, jos katsoo jotain politiikka-uutisia, niin sitten ei tullut paha mieli. Kun mullahan oli siinä vaiheessa, kun mulla oli se ohjelmatoimisto ja olin yrittäjänä, niin mä törmäsin hyvin nopsasti siihen juttuun, että mun täytyisi ajatella kaupallisemmin. Mulla oli te, sinä ja Asa ja joo. Ketäs muita siinä oli. Joka tapauksessa, ja multa haluttiin ostaa radiossa soivia kaupallisia rap-artisteja. Niin, eihän sulla ollut. Ei mulla ollut semmosia, vaikka niitä yritti kyllä listoida pyrkiä. Joo. Mutta mä huomasin, että intohimo musiikkiin ja tää kaupallinen toiminta tässä ohjelmatoimistojutussa ei ole mahdollista. Joo, en mä luule, niin kuin siis jäähän järjen sanelemaankin, että ihan erilainen ajatteluprosessi. Ja sitten mä huomasin sen, että mun pitäisi kääntää tämä mun ajatus ja alkaa tavallaan käymään töissä tässä hommassa, joka oli aikaisemmin ollut intohimo. Ja sitten mä päätin, että vitut. Löin lapun luukulla ja jätin ne hommat sikseen. Joo. Ja siitähän sitten jotkut muut jatko välityshommia ja kuka teidän keikkoja sitten meni?
Mullahan oli monta, siis vaihtuvaa, oli vaihtuvia myyjiä. Niin, mutta ihan hyvin, mulla se keikka oli ihan myy mulle kanssa silloin. Kyllä se niitä keikkoja sitten myikin. Mutta siis se, mä en voi, siis mä oon saanut rätiltä niin helvetin paljon, mutta sitten taas toisaalta toi koko, kyllähän se, niin just toi päihteily ja matkustaminen ja se elämä, niin kyllä se vaatii se oman niin kuin mielenlaatunsa. Tuolla on varmasti ihmisiä, joille kaikille se homma ei sovi, mutta se on vaan pakko tehdä se. Niin kuin, et ei Suomessa pelkästään studiossa työskentelevä muusikko, vaan elä tyyliin. Niin. Et kyllä se lähtökohta, poikkeuksia on, mutta siis kyllä niin kuin keikkaa pitää tehdä, niin ne ei tainnut tehdä mulle niin kuin se itse keikat. Se on niin kaoottista ja kovaa menoa. Se, niin, no kyllä sinä tiedät. Niin. Kyllähän paineääninkin varmaan osaa tähän keikkaelämän rankkuuteen sanoa. Mä sanon ehkä nuorille artistille, jos joku nuori artisti on siellä, niin jos et sinä osaa sanoa ei, niin sinä et kestä montaa vuotta artistina, keikkailevana artistina. Mm-hmm. Kerta, menet mihin vaan, siellä on kaikki mahdollinen maan ja taivaan väliltä. Jos sinä sanot joo, menet lyhyessä ajassa aika saatanan huonoon kuntoon. Oh, no. Ja sitten se alkaa se juttu, ja onhan näitä surullisia tapauksia ollut, että on niinku ollaan menty ihan saatanan huonoon kuntoon. On, mutta onko se siis, kun tää justiin, mä oon niin tippunut kartalle, että onks, kun mun käsittääkseni noi nuoriso-osasto taitaa olla vähän fiksumpaa kuin me. Että ne ei ole niin skuudes jumalauta. Niin, no ehkä se oli aikaisemmin oli alkoholipitoisempi se juttu. Mutta mistä en ehkä mene sen syvemmin tähän aiheeseen, mutta kyllä täytyy itse pystyä niin kuin hallinnoimaan sitä hommaa. Kun kaikki on ilmasta ja kaikkea on rajattomasti, niin se harvoin tekee hyvää. Joo, sitä mä niin kuin itteni vihollinenhan mä tässä olen. Että on, niin kuin, mutta joo, toi niin kuin se ei tuonut musta parhaita puolia myöskään esiin. Että kyllä se niin kuin vääristää egoa kuitenkin kaikki se. Ihan, niin, kyllä. Että päihteet joo, mutta sitten se yleinen ego, että miten niin kuin normaali ihminen niin kuin käsittelee semmoisen, että joku reilu 1000 tyyppiä huutaa sun nimeä tuossa edessä. Keneen se ei tee vaikutusta. Niin. Et, se on totta. Että onko se sitten tavallaan tervettä. Että mä siis, kuten sä oot ihan sikana saanut räpissä, se oli niinku, se on antanut mulle todella paljon. Hieno ura. Niinku, missä oli onnistumisia ja epäonnistumisia. Mutta siis ainakin elämänmakuinen ura, jos ei muuta sanota. Että kyllä mä tiedän, mitä räppi on. Niin mutta se, että tommonen, että se nimenomaan ei ihan kaikille silleen sovi. Että täytyy olla aika zen-mestari mielentyyneys jotenkin siinä, että pystyy sen paletin. Mietitään vaikka, mikä mulla oli se mun yli 80 keikkaa vuodessa näin suostunut tekemään. Ei mun kestänyt. Ei kestänyt pata, eikä fysiikka. Kyllä. Ja joillekin se on siis se minimimäärä. Niin. Minkälainen ukko sieltä tulee sitten sieltä putkesta ulos sitten joku päivä, että sehän se on. No kyllähän nämä muusikot tahtoo olla vähän, kyllä me tiedetään, kuolee nuorena ja saa kaiken näköisiä. Onnekas saa olla, että se oli yksi kanssa semmoinen, että niin kuin, hetkenhän se nuorena oli siistiä. Meillä oli siis myös ihan helvetin hyviä aikoja siis jotkut. Se, me oltiin etulinjassa tekee jotain. Siis me oltiin se oli hienoa kautta, mutta siis se, että mä oon nyt jumala 46. Niin. Ei mulla ole enää räpättävää. Jos mä keksin joku biisi-idean, niin mä oon tehnyt sen jo. Ihan varmasti mä katson mun diskografian läpi, niin se biisi on siellä jo. Kyllä. Et mä oon tavallaan kuluttanut ne iliksi, sit mulla ei ole palo siihen. Et niinku, on, eikä mä sano, että mä ikinä räppäkään. Vaikka friendiekkaan välillä juo pari juomaa ja pidetään hauskaa, niin mä saatan räpätä ihan vaan siksi, että huvittaa joku pari säkkäriä tai jotain tommosta. Mut niinku, toi, että mun ei tarvi ajata,
X päivänä keikka, matkusta 800 kilsaa yhteen suuntaan ja menet sinne nukkumatta ja syöt miten syöt ja koko pitun sateenkaarinaamari ja sitten takaisin kotiin toipumaan, niin miksi heille? Ei. Ihan tarpeeksi olette päihteiden kanssa, että saa tapella nyt muutenkin ilman, että mulla olisi oma huone jossain baarissa, mikä on täynnä jumalat juotavaa. Kyllä. Ja täytyy sanoa, että silloin kun oli ne ajat, kun mä teidän kanssa kiersin, niin mä pääsin vierestä näkemään monta juttua, joita sitten jälkeenpäin pystyy itse käyttämään sille. Silloin kun tämä tapahtui, niin tämä meni näin. Niin pystyy ehkä malli oppimaan siinä, että no ehkä mä pystyn välttämään tämän jutun. Aivan. Joo, mutta siis se just, että etulinja on myös silleen, että kyllähän me ja puhutaan, kun mehän edustetaan kuitenkin silleen samaa, tai ainakin sen ajan musat niin kuin edusti silleen samahkoa genreä, että me oltiin niin kuin saman genren edustajia. Niin siinä suhteessa me oltiin aika etulinjassa, kun ei tuolla porukalla ollut, kun siinä oli nämä kaikki, että kun Jontti ja Shakakin teki niin pilkkahinaa niitä keikkoja, niin mä silloin juttelinkin niiden kanssa, että pyytäkää enemmän, että koko, eihän kukaan pyydä ketään muuta keikalle, jos te, niin kuin, teette keikkaa noin halvalla ja kaikki jouduttiin oppimaan porukalla ihan sikana. Kyllä. Se oli paljon oppimista, siis ihan etulinja tarkoittaa sitä, että jotkut menee naama edellä siihen vääräänkin paikkaan välillä. Niin ja silloin sinä täytyy, jos ensimmäisenä menee, niin vähän ehkä niin kuin hakea enemmän kuin mitä seuraa. Niin aivan. Se toka näkee jo saman tien, mitä eka teki, niin kuin, että okei, mä en teikään noin, niin silloin heti yksi. Mut silleen, miettii silleen, että olihan siellä niinku just se muistamisen arvoisia juttuja. Oli joo. Josta, eikös me emmoissakin oltu kuule? Oltiin. Jumalauta. Paljon on sellaisia, joita niinku, hienoa, että on saanut elää, mutta siis se alan todellisuus on mulle liian rankka ja mulle ei montaa vuotta kestä sit niinku kroppa. Niin ja tavallaan, kun sä näet sinne esiripun taakse, miten köppästä se on se satana touhu. Niin, siis se on kuitenkin Suomi. Niin. Se on kuitenkin Suomi. Että tota. Jossain liikuntasalissa ollaan, sanotaan gaalassa. Jep. Niin, tota, kyllä, että siis se, just mikä telkkari ulkopuolella, ja siis se ihan helvetti, kun se vaatii sitä ajamista ja matkustamista. Ja se. Mut joo, en, siinä on hyvät ja huonot juttuja oli, mutta. Siinä ehkä on se, että se pitää antaa aika paljon sen itse homman sille, että sitä jaksaa niin kuin paljon tehdä. Ja totta kai semmoinen ala, missä joutuu aina tietyin väliä jo joutuu itsensä kanssa vähän käymään keskustelua, että tota, missä mennään, mikä on meno ja miten kyllä menee minkäkin asian kanssa. Aivan. Josta nopeasti väliin vaan se on. Joo, ei, totta. Ihan ehdottoman totta. Ja Julma-Henri AAA on tulevana lauantaina Kouvolassa keikalla Skykubessa. Tervetuloa. Kouvola on hyvä kaupunki. On. Musta aina tuli. Mä aina ollut hyvät vedot Kouvolassa. Mä en tiedä mikä, mutta siis siellä jostain syystä. Aina oikein venasin, mä pääsen Kouvolaan. Kyllä. Niin, tota. Ja sitten ollaan Kontula Venlassa ja Lappeenranta HC-festeillä. Ja missä se on Kontula Venla? Milloin? Se on kesäkuun alussa siinä. Se on se Kontula Ostarilla. No niin. Kävelymatka mun kämpit. No niin. No. No, pitää tulla katsomaan. No totta, helvetti. Helvetti vietkö. Hei, kuinka pitkä jakso meillä on? Nyt on tunti nauhaa. Tunti 8 minuuttia on nyt mennyt. Niin, eikö mä ole jotain tunnin mittaista länkytys? Niin kuin, kun mä mietin jo sitä, että tota, ehkä tämä tunti voisi olla semmoinen hyvä. Mä tykkään, kun sitten, niin, tai ei mulla ole mitään muuta perustelua, mutta jos joku on 3 tunnin joku lähetys, niin en mä kyllä itse kuuntele. Kuinka usein me tehtäis tämä? Mun mielestä, eikö me puhuttu, että joka toinen viikko olisi torstai aina, niin. Se on ihan selvä peli, että 2 viikon päästä ja sitten edelleen sanotaan vielä näille, jotka on ehkä tullut matkan varrella mukaan, eli tämä on nyt alkutekijöissään, kuten näette, tämä meidän asiaohjelma, mutta tervetuloa seuraamaan, kun me kehitetään tätä kuitenkin koko ajan, että me aletaan parantamaan ja parannusehdotuksiakin saa lähettää. Julma ei. Jostuit! Sinun mainoksesi tässä. Kyllä. Mutta tota. Sinun millä todella, ei kukaan, kuka helvetti mainostaisi tässä? Meillä on jo yksi mainostaja melkein.
Melkein. Kukas hän on aina? Ensi jaksossa ehkä paljastetaan. Ennen kuin tulee rahaa, niin ei saa. Saadaanko kyltti ensi jaksoa? No, joku asema saanut se jo nyt tehtyä, mutta muistutan mua vaan, niin minähän askartelen. No minäpä muistutan. Mites kuvauspäällikkö? Ootko sä... No ehkä me neuvotellaan vielä tätä. No ei, mun mielestä olisi hyvä, että meillä olisi kuvauspäällikkö, mikä siis toki niin. Myös tähän näin, että saa osallistua myös keskusteluun. Ja sitten kun Red Bull, jos Red Bull meidät löytäisi joskus, niin ehkä pientä palkkaakin kuvauspäällikölle voidaan maksaa. Siinä vaiheessa, kun päässään niin isoihin taateleihin käsiksi. Niin siis, ettei kellekään jää epäselväksi, niin hulluin massehan me ollaan nyt etsimässä tällä hommalla. Niin kuin Suomessa aina kaikki. Mä oon saanut lahjoituksia jo täältä chatin kautta. Mitä lahjoituksia? Ei puhuta niistä enempää. Otetaan ne myöhemmin. Aha, asiallista. Mutta esitellään, eli mä oon Seppo Lampela, Juuma Henri. Ja sit siellä on kumpas nimi myös käytät oikeeta vai? No kysyttiin, onko Pena täällä. Painajaispena. Täällä, niin. Painajaispena täällä. Sanoin, että kertaluontoisesti niin kuin jeesaamassa tällaisen lanseeraamis-YouTube-liven kanssa, mutta mä vittu vähän arvelinkin, että Henrillä on tämmönen tiedätkö, himuttamistaktiikka tässä. On. Pikkusormi ensin ja sitten, niin kuin sä haat nyt jo meille korvaamalla. Et niin. Sä voi lopettaa. Tiimi hajoo. Et sä voi jättää meitä. Pistetäänpä kuule vika biisi ja palataan kahden viikon päästä torstaina asiaan. Mikä se on päivä? Kunnon äänenlaadulla Spotifysta ja kaiken maailman äänentoisto, suoratoisto vehkeistä. Sanottiinko me nyt edes mitään? En minä tiedä mitä me ollaan puhuttu tunti, ollaan puhuttu ja ensi kerralla puhutaan lisää ja kerrotaan muun muassa paljastus. Ja sitten niin ja siis tulevaisuudessa tarkoituksena on saada siis vieraitakin, mutta meidän pitää ensiksi saada nämä omat kuulumiset alta pois. Mutta kiitos niille, jotka on jaksanut tätä skeidaa kuunnella. Palataan asiaan. Näin se on. Kahden viikon päästä nähdään taas. Heroini iso homma, 3 tonnin karhu. On niin veisi aina kun mä mikrofonin karhu. Heroini iso homma, 3 tonnin karhu. On niin veisi aina kun mä mikrofonin karhu. Heroini iso homma, 3 tonnin karhu.
Julma Henri ja ystävät, sinun mainoksesi tässä.